Lasit. Säilytät niitä kauniissa kaapissa. Tarjoilet niistä hyvältä maistuvia juomia. Kosketat niitä huulillasi. Haluat niiden olevan puhtaita ja kiiltäviä ikuisesti, vai kuinka? Finish Shine and Protect on kehitetty erityisesti lasille. Pesutulos on täydellinen, koska se sisältää useampia aktiivisia ainesosia kuin käsitiskiaine. Bosch astianpesukoneiden erityisen Active Water vedenkäsittelyjärjestelmän kanssa se poistaa lian ja tahrat tehokkaasti, ilman hankausaineita. Voit pestä lasit koneessa uudelleen ja uudelleen. Lisäksi on olemassa erilaisia lisävarusteita, jotka helpottavat juhlien jälkeisen suuren astiamäärän sekä erityisen varovaista käsittelyä vaativien lasien pesemistä. Useimmat Bosch-astianpesukoneet on varustettu luonnollisella zeoliittimineraalilla, joka kuivaa astiat suoraan koneessa. Sinun ei tarvitse ennen vieraiden tuloa kuivata ja puhdistaa laseja. Sekä Bosch että Finish ovat olleet testivoittajia jo useita kertoja, mutta ajattelimme osoittaa niiden paremmuuden vielä kerran. Nämä lasit on pesty eri tavoilla. Ensimmäinen lasi on pesty Bosch-astianpesukoneessa Finish Shine and Protect pesuaineella. Toisen lasin on pessyt hovimestari. Kolmannen lasin on pessyt kissa. Näetkö eron? Hovimestari on ehkä kätevä, mutta et tarvitse häntä puhtaiden ja kiiltävien lasien vuoksi.